Se on Timsipa täällä ja tällä kertaa mä kuvan tää nyt, monetta kertaa mä kuvan tää. Tää on 3. kerta. Niin kuitenkin, mä oon jo valmiina täällä. Mä oon kirjoittanut, teidän pitää kirjoittaa eka nettiin King Root. Se lukee tuolla. Niin, jälkeen kun te ootte kirjoittanut sen, te menet tämmöiselle sivulle King Root. En up to down. Etitte sieltä. Lataatte ton. Mä voin nyt tehdä tän vaan ihan niinku muuten vaan. Näkyy näin. Safe and free. Ok. Näin. Siihen. Älkää ihmetelkö miksi siinä lukee noita. Siinä vaan lukee ne. Sitten menette tänne. Asenno. Asennetaan. Teen tähän homman. Tässä menee puhelimesta riippuen. Ja sitten avaa. Poistaanko peruuta tai saa poistaa. Että näin. Try it. Ja sitten checking root. Mulla on se jo. Se on vaan tämmönen, että joo, meni se. Mut siihen tulee semmonen, että checking root confirmatle vai mikä se on. Ja kuitenkin sitten se tekee sen. Ja sit hetken päästä se pitäisi olla valmis. Ja jos tuohon äsken tuli tuo, niin se johtuu vaan siitä, että mulla on entinen ruutti, niin se ei voi tehdä sitä uudelleen ruutin päälle. Sen jälkeen te menette nettiin, kun te olette valmis siinä. Menette Lucky Patcher. Ja otatte sen kanssa up to down. Sen jälkeen, kun te olette täällä, teette saman homman taas. Joka ikinen askel. Samalla tavalla. Sitten sen jälkeen, kun se on tehty, teidän etusivulle, tai no mille sivulle se nyt tuleekaan, meette, painatte sitä Lucky Patcheria. Sitten näette, täällä on tämmönen busyboxia, ei mitään väliä, sitten mitään hyötyä. Ja kaikki nämä kultasella olevat, ne mä oon jo häksännyt täältä. Ja nyt mä latasin ihan tää varten, tän sovelluksen. Mulla on ollut tää ennenkin. Nyt mä näytän teille, miten mä saan kaiken ilmaiseksi. Painottaa in-app ja LV-lemulointi. Tähän tulee tämmönen. Annat olla käytä. Sitten tässä menee aina hetki aikaa. Tietenkin tämäkin on puhelimesta riippuen. Netistä tää ei oo kiinni, koska tää ei tarvitse nettiä. Muistaakseni. Mutta silloin kun sä teet tän, niin se vaatii. Niinkö lataat nää ja kaikkea. Ihan niinkö tietenkin se tarvitsee netin, kun sä netistä ne lataat. Mutta kuitenkin. Niin. Tässä sun on tehtävä eka nää. Sitten jälkeen, kun tää on valmis. Mä näytän sitten. Vähän kyllä tulee näin. Käynnistä. Ja sovelluksella on mahdollisuus crashailla ja paljon. Tai no mitä silloin teidän pitää tehdä. Etusivulle. Joka kerta suljette sovelluksen. Menette takaa. Näin. Tällä kertaa me päästiin. Sitten näin. Shop. Täältä. Otan äänet pois sit sieltä, niin en tarvitse niitä. Menette tänne näin. Tässä näette. Mä voin ostaa mitä mä haluan. Ja otetaan nyt tosta tämmönen random knife. Näin. Siihen tulee semmonen ja toista osto välittömästi. Tai toista uudelleen se alin, mikä voi raksittaa. Painatte sitä. Sitten voitte vaan tehdä tää niin paljon kuin haluatte. Tää vähän lagaa. Tää sovellus, jos sä niinku koko ajan nostelet kaikkea. Mutta kyllä se loppuu sit, kun sä lopetat sen ostelemisen tekemisen. Ja mulla niinku on kaikki mahdollinen, mitä tässä pelissä voi olla. Tietenkin jotain puukkoja. Näillä mä en tee mitään. Tässä jotain mun boksaamia. Ja sitten täällä on lisää. Näitä Dragon Lore on tullut saatua muutama. Onko niitä 7 mulla? Se niitä vaan niinku tulee. Kaikki nää on legittejä. Koska mä myin niitä ja mä jackpottasin niitä moria. Mä en koskaan saa niistä mitään hyvää. Mulla on kavereita, jotka on saanut 2 tonnin moria noista. Tässä on niinku mun paras unboxattu moro. En muista miten, mutta kuitenkin tää on tämmönen sovellus. Tällä voitte poistaa mainoksia ja kaikkea.
Lucky Patcherillä. Mutta kiitti kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsit tämmöstä vähän erilaista videosta ja aika hienoa, että tämmöisiäkin sovelluksia löytyy. Mutta kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte ja me nähdään ensi kerralla. Moi!